Rautaportti esittää, miten miekkatupsu kiinnitetään miekkaan. Nyt kun lisäsimme miekkatupsuja verkkokauppaan, on aika opetella, miten ne kuuluu kiinnittää miekkaan. Tupsuja käytetään tyypillisesti aasialaisten miekkojen kanssa, mutta mikään ei estä kiinnittämästä niitä myös länsimaalaisiin tai fantasiatyylisiin miekkoihin. Ensimmäinen vaihtoehto. Kun miekan ponnessa on rengas. Ota tupsun päädyssä oleva silmukka ja työnnä se ponnen renkaan läpi. Tämän jälkeen pujota tupsu silmukan läpi, jolloin sinulle muodostuu solmu, jota usein nimitetään leivonpääksi tai ryijysolmuksi. Mutta entä jos miekan ponnessa ei ole rengasta? Älä huoli, sitä varten on toinen kiinnitysvaihtoehto. Jos miekan ponnessa ei ole kiinnitysrengasta, aloita kiinnitys kietomalla tupsun päädyssä oleva silmukka miekan ponnen tyven ympäri. Tyven paksuudesta riippuen, miekkaa voi joutua kietomaan useammankin kerran, mutta tämä esimerkki miekan kanssa yksi kierros riitti vallan mainiosti. Silmukka on oikean mittainen, kun ensimmäinen solmu on yhtä pitkällä kuin ponnen kärki. Ja tässä se sitten oikeastaan onkin. Tietenkin monissa miekkailulajeissa tupsu halutaan kiinnittää hieman tukevammin, jottei se pääse löystymään tai putoamaan. Tämä toteutetaan pääasiassa teippaamalla silmukka kiinni ponnen tyveen. Teippaamisessa on kuitenkin useita eri tekniikoita miekkailulajista ja seurasta riippuen, joten suosittelemme ottamaan yhteyttä suoraan omaan seuraasi oikean teippaustyylin varmistamiseksi. Jos miekkailulajisi vaatii vakaampia miekkatupsuja, kannattaa ne solmia tai teipata yhteen. Etsi tupsun pohjasta solmu ja liuuta tupsua ylöspäin siitä vetämällä. Toista sama myös toiselle tupsulle. Sen jälkeen voit solmia tai teipata tupsut yhteen. Nyt sinulla on vakaampi ja yhtenäinen tupsu valmiina käyttöön. Kaikki videolla näkyvät miekkatupsut ja miekat ovat myynnissä verkkokaupassamme www.rautaportti.fi.